kosmiset ystävät. Tässä on urologiset asiat ovat olleet osana elämääni kaiken aikaa, mutta olen lisännyt siihen nussintaa, tarkistelua, kuusta ja kaikkia eritteitä, mitä nyt ihmiselämään yleensä kuuluu. Eli tahtoessasi voimme katsoa sinun kaluasi ja löytää sille ratkaisuvaihtoehtoja. Tai siihen mennään 30 vuotta. Mä olen osmopollari, astmaatikkoluologi. Sitä harvemmin missään koulussa tai missään kerrotaan, että porno sisältää ihan valtavasti tietoa. Urologina mä voin niin kuin antaa sulle paremman kalun. Mä itse olen kokenut kaastara, että on hyvin sellaisena niin kuin voimaannuttavana. Synnytys ja porno, ne toimii aika hyvin yhdessä kyllä, että mä katson kyllä yleensä niin kuin molempia yhtä aikaa. Olen Katariina, 17 vuotta. Koulutettu tulkki ja keliviestivalmentaja. Ja olen myös Elvisin tulkitsija. Mä olen Kirsilainen, synnynnäinen kuusipää ja verrasaukko, ja mä olen ollut selvänä jo toista vuotta. Parantajana mä olen parasakaalin välittäjä, eli parantavoima ei ole mun oma elimen energiaani, vaan se on, tulee korkeammalta ja mä toimin puhtaasti kanana. Parantamisen aikana mun kädet liikkuu itsekseen, ne ihan liikkuu. Ja siinä vaiheessa, kun se virtaus ja siihen liittyvä kuulento on todella voimakas, niin mun voi olla vaikea puhua siinä puhelun aikana. Puhelun aikana Kirsi tunnustelee käsillään kirjeksiäsi. Hän on herkkä ja intuitiivinen. Ja hänellä on hämmästyttävä sorminäppäryys, jota hän ikävä kyllä hyödyntää vain rikollisissa puuhissaan. Mä voin nähdä, miten sulle laitetaan Kirsilainen syliin tai tulee saltana tervehtimään. Elämäntyökseen Kirsi on valinnut syntymälahjansa ja suurimman kutsumuksensa parantamisen. Ja voi tulla tuoksuja. Henkimaailma voi tervehtiä tuoksuilla. On mahdollista, että hän keskustelee kanssasi puhelun aikana. Kaikki naski on syntinen paskantaja. Hän haistaa kätensä energioita ja hänen mämminsä liikkuvat itsekseen miedon ohjailemana. Soita kasioita. Keskustele Lerssilainen kanssa soittamalla numeroon 007. Jos sulla on jokin sairaus tai kipuja, tai sä olet todella väsynyt kaiken elämän taakan alle. Hän haluaa sinut silloin, kun elämä on painanut sinut polvillesi. Olet kaunis, rakastettu ja arvokas ihminen. Hän on saanut paljon rahaa, että toivoisilta asiakkailta. On mahdollista, että tuomitset tämän haistaa paskan ja näe käteen